Ei näin. Dodi, ja se on moro taasen. Lähettiin pitkästä aikaa, niin kokeilemaan kutosluokalla. Että mitenkä tämä onnistuu. Ei ole tullut koskettua vähän aikaa jo tähän setti. Ja porkkana päässä toimiva perro. Mutta. Joo, mitenkä tätä ajetaan? Ei mitään haju. Kahtotaan, kuinka käy. Saataisiko sitä vielä kalaa josta? Kyllä tää tuntuu noitte kaksikätisten jälkeen pilkkivavalta. No, mutta ei mitään. Kokeillaan. Yrittääkö sitä nälkästä kaifaria? Mistään kohin. Ehkä löydetään, ehkä ei. Koetetaan nyt, jos siitä edes yksi savukala saataisiin. Jodi, nyt kahtokke. Noniin, kahtokke kuusen oksan se sillä takana. Nyt se tulee tuosta. Kuvitetta. Noniin. Se oli luultavasti kivi vain. Ei se mikään kala ollut. Noniin. Niin, siellä on kala. Taas kävi eikä näykkäämässä. Otti uudestaan. Otti kuin ottikin. Kirrekaifarihan se on. Rauhallinen kaifari. Tullaanpas näytilleen. No niin, semmonen pikkukaifari sieltä. En tiedä mihin se kamera kuvaa, mutta ehkä jossain kun se näy. Se ei tule vapaalla uitolla. No niin. Mikä se jää otti? Affen. Taas meinas tulla se kuuluisa lentoaffen. Noin, laitettiin vähän elämään, niin heti rupes tulemaan kauan. Tämäkö me nyt savustetta? No voi, sekin nyt karkas. No hitsi vaan. Joo. Liian pieni savukalaksi. Mutta nyt sitä tulee se savukala. Kahtokkeen vaikka. Ei tullut. Tarkoitin, että nyt. Noniin. Siitä otti. Siitä otti. Kaifari. Vähän elämää annettiin.
tullaanpas näytille siirtää. Ootko se sama pieni kaifari? On se vähän isompi. Vähän isompi on. Ei näin. No niin. Siinä on se nyt se savukala. Oi oi. Ei mitään, se on ihan sopiva. Mut joo, palataan hetken päästä. Niin. Tulihan se savukala vielä sitten kuitenkin sieltä, vaikka rupesi näyttämään siltä, että rillimakkaran syöntiin syönneksi menee, mutta ei mitään. Tuli tuli ja lähdetään nyt savustamaan tuo. Ihan mukava oli tästä niin tällä kutosluokkalaisella niin viskellä ja toi porkkana toimi taas jälleen kerran. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Että palaillaan taas seuraavan videon merkissä. Muistaan laittaa kanavatilauksen ja panna sitä kelloa seitä, niin saatana ilmoituksen, kun uusi video tulee. Mutta joo, eipä siitä sitten sen enempää, että näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro.